Olisi tarkoitus niin hypätä polkupyörällä tästä hyppyristä tonne mereen. Silleen, että ei osata laitureihin eikä tuolla laivaa. Että todennäköisesti saattaa aika pitkälle lentää. Tai joidenkin laskelmien mukaan 46 metriä, mutta saa nähdä, että lentääkin oikeasti niin pitkälle. Mönkkerillä otetaan vauhtia noin 80 kilsaa tunnissa tälle rampille. Tarkoitus on saada varjo sillä tavalla auki, että se vähän hidastaa tai pehmentää tuota laskua. Kun tuossa vain 1,5 metriä vettä alla, kun tänään hypättiin laivalta alas 3 metristä, niin kaikilla kavereilla meni jalat pohjaan. Tässä mä tuun käymään 10-15 metristä. Tai 10-15 metrissä tuossa vedenpinnasta. Että voi olla vaarallista, mutta tietysti mutapohja on aina pehmeä. Et saa nähdä miten käy. Mutta tehtiin tosi hieno ramppi. Tää on tukeva. Tää on iso. Tää on hienon näköinen. Katsotaan miten käy. Mulla ei kyllä mitään hajua toimiiks tää. Mutta eihän sitä tiedä kun kokeilee. Niin se menee tähän se 10. 10 menee ainakin tähän. Sitten se menee rampilla vielä. Tuolla menee toinen 10, niin se on silloin niinku 70. Eli 90 ja sun pitäisi niinku hellittää se 90 viimeistään tossa tuon parkkipaikan kohdalla viimeistään. Joo. Niin pitääkö teidän tulla niinku lujempaa siihen mitä te olitte suunnitellut? Ei, toivottavasti. Ei, kun se lentää muutenkin niin pitkälle, että riittää. Miksi toi hyppyri on silleen, että sä voit lentää tonne veneeseen? Oikein muullekaan. Siis se on vähän huono tuo kehitys. Tai siis sitä ei voi tuolta tulla suoraan. Se on vähän tuossa. Ei sinä veneeseen osu. Otetaan sen verran vähän vauhtia. Se on suunnattu oikein. Siis siinä on Vanne poppas äsken. Vanne poppas, joo, koska aikaisemmin se meni ihan suoraan kuin juna. Nyt se meni ihan vittu tälle. Mä menisin tipahtaa siinä alussa heti. Siinä oli niinku idea tossa. Mä odotin, että tää varjonnin, että se hidastaa mun vauhtia ennen kuin mä laskeudun, mutta ei se hidastanut. Mä tulin kyllä ihan täydellä vauhdilla. Kyllä taas voinut pitemmällekin lentää. Ei se lentänyt.